Ville Long, kommentoisiko ottelua? No se oli ihan ok, että tiesi, että on hyvät mahdollisuudet voittaa. Adrian on vähän varmaan väsynyt viikko sitten saa lapsen, niin siinä oli kaksi väsynyttä faijaa vastakkain, mutta Adrian nyt oli sitten vielä väsyneempi kuin minä, että ihan hyvä saumaan tuli mulle tommoin vähän väsyneempi kaveri ekaa vastaan. Ja ei, pelikin meni ihan ok, ettei siinä mitään. Hyvä fiilis. Sulle tulee seuraavalla kierroksella Ukrainan vastaan, että tiedätkö siitä kaverista paljon? Joo, kyllä se on ihan peruspiiri paha pumppu, että varmaan ihan kova matsi tulee. Mähän pelaan välillä ihan hyvin ja sitten taas väli vähän kehnommin, että toivotaan, että illalla olisi vähän kehnompi sitten hänen puoleltaan. Mites tuo seuraava pelin valmistautuminen, miten tästä lähtee? No eikä tässä vähän syödään juodaan ja venyttelyä ja koetaan saada sama pakonomainen voittamisen tarve päälle seuraavaan matsiin. Et lopetetaan se ilon kautta pelaaminen ja pelataan pakon kautta, niin sillä tulee hyvä tulos. Mitkä sulla vielä tavoitteet tässä Finnish Openissa? No totta kai mä haluaisin voittaa tämän kerran urallani, että 10 vuotta alisuorittanut näissä kisoissa on se kiva viimeisessä Finnish Openissa niin päästä ihan pitkällekin, mutta sen näkee sitten illalla, että pääsit mä ylipäätään huomioon vielä pelaa. Kiitos, tsemppi. Yes, kiitos.